Tämmöinen on tullut piirreltyä vuonna 1996, eli mä oon silloin ollut 5-vuotias. Norsulauma siinä kaipuu yhteisöllisyydestä ja lämmöstä on vissiin ollut jo silloin. Ja ehkä myös tällainen kärsikää minua röhrö. Ei kun hetkinen, mitäs ne norsut sanoo. No, joka tapauksessa. Ehkä myös sellainen ajatus, että jaettu kärsimys on pienempi. On ollut jo silloin. Tässä alla on hauskasti sitten muutama vuosi sitten tekemäni tällainen unelmataulu. Ja kiva huomata se, että edelleenkin nuo samat ydinteemat on siellä. Eli rakkaus, ekologisuus, luonnosta nauttiminen, anna tunteiden tulla ja mennä. Yrittäjyys ja yrittäjyyden kautta työllistyminen on yhä lähempänä, vaikka onkin vielä yhdistys, mutta toivon mukaan se työllistää Tunnetaitoja kaikille ry. Monia ihmisiä. Paljon on tullut muutosta tämänkin jälkeen, mutta jotenkin ne ydinteemat siellä on kulkenut ihan pienestä asti kuitenkin.